Faktoja, mitä sä et ehkä tiennyt Myllypuron kampuksesta. Mennään! Tänne pääsee vaan 15 minuutissa Helsingin keskustasta ja tänne on muutenkin todella hyvät kulkuyhteydet. Tiesitkö sä, että meillä on täällä Metropoliassa Myllypuron kampuksella monta eri kahviota? Tuu munkaan, niin mennään katsoa, että millaista aurinkoterassilla on. Tässä onkin meidän hymykylä, mutta siitä kuulet lisää seuraavalla videolla. Ottakaa! Mäkin tuun syömään! Tässä onkin meidän ruokala. Täältä saa edullista ruokaa opiskelijahintaan. Meillä on täällä Myllypurossa tosi monipuoliset laboraatio- ja simulaatiotilat. Tuu katsomaan.